Liikkuva kuva pilotti toteutettiin Myllypuron palvelukeskuksessa. Asukkaat, iäkkäät vapaaehtoiset ja nuoret toimivat yhdessä. Työskentelyssä virittäydyttiin elokuvalliseen kerrontaan, tanssimiseen ja kuvaamiseen. Kuvaamiseen käytettiin tabletteja. Liikkuva kuva työpajat oli osa senioriverkkohanketta ja ne toteutti tanssiryhmä Myrskyryhmä. Ensimmäisellä kerralla alettiin harjoitella tablettien käyttöä kuvaamisessa. Niin kuin Teija sanoo, se on työväline, niin kuin lusikka. Ja me kokeiltiin, mihin kaikkeen sitä työvälinettä voi käyttää. Videot. Okei, nyt. Kato. Se on katsoa. Jokaisella työpajakerralla myös virittäydyttiin liikkeeseen ja tanssiin. Ja mun mielestä siellä löytyi hienosti kaikista osallistujista tanssia ja esiintyjä. Mietittiin myös sitä, kuinka tanssia kameralle. Joo, eli kädet eläviksi. Mitä kaikkea ne kädet, sormien, käsien liike voi kertoa kameralle? Me myös katsottiin paljon lyhyitä tanssielokuvia ja keskusteltiin niistä. Lopuksi me toteutettiin 2 lyhyttä tanssielokuvaa osallistujien ideoista yhdessä. Viimeiselle tapaamiskerralle me kutsuttiin ystäviä ja järjestettiin juhlat, joissa kerrottiin näistä työpajoista ja näytettiin meidän 2 lyhyttä elokuvaa ja lopuksi tanssittiin.